Volcano Jättis. Vaniljajädeä, kirpeää täytettä, salmiakkikuoruetta ja poksurakeita. Huhhuh. Nyt kuulostaa hyvältä. Oho. Tässä on näitä tämmösiä samanlaisia poksujuttuja niinku siinä niissä smurfikarkeissa. Hauskan tuntusta ja kuulosta. Tuossa pikku. Kuulet sä? Ei. Joo, on niin hiljainen. En oo tuohon sisältöön vielä päässyt, mutta kyllä se on 5/5 maistuu semmoiselta, mitä ostaisin Spice Icesta. 5/5.